Tässä on petamopon tuo mittari ja petassa kun ei ole akkua, niin sitten on tuommoinen patteri tuolla. Ilmeisesti nyt on patteri tyhjentynyt ja sehän on tuo patteri muistia varten tuossa, niin se kyllä sitten nollautuu tuo mittaritieto. Mutta ei sen puoleen, tämä on jo toinen mittaristo tuohon meidän mopoon, että eihän siinä tässä mittarissa koko historiaa ole joka tapauksessa. Että näitä on jonkun verran kai tähän päättävehkeeseen on mennyt näitä mittareita. No niin, nyt on patteri vaihdettu siihen ja pitää vähän vielä puhistella tuosta pölyjä ja sittenpä se pitääkin kokeilla, jos se toimisi.